Mä tein tässä tämmöstä vähän syksyisempää istutusta, kun nyt alkaa jo vähän kesäkukat mennä huonoksi ja vähän tälleen kuivuu ja ränsistyy, kun on ollut kuivaa ja kovin sateista, niin alkaa pikkasen jo kaivata semmoista freessimpää ilmettä, varsinkin tämmöisen jonkun sisäänkäynnin yhteyteen tai mistä paljon kuletaan, niin on kiva laittaa syksystä. Tämmöisiin istutuksiin on paljon kyllä vaihtoehtoja, että varmasti jokainen voi tehdä niin kuin mieleisensä, että puutarhakaupoista ja kukkakaupoista löytyy paljon eri vaihtoehtoja, mitä voi käyttää. Havut on oikein hyviä ja sitten tämmöiset terennakin sopii, niistä löytyy ihania lehtimuotoja ja värejä. Sitten hopeiset kestää hyvin pakkasta. Sitten tämmöiset syklaamit ja kukontöyhtö. Nämä on vähän tietenkin arempia pakkaselle, mutta sitten kun ne kuolee siitä, ne voi vaihtaa vaikka kallunoihin. Et pitkäikäinen istutus saadaan ihan tälleen, kun vähän miettii niitä kukkasia ja mitä siihen voi sitten kenties uudistaakin. Ihan perinteiset pallokrysantteemit on hyviä. Ihan täyttä sadetta ne ei niin kuin kestä, että kannattaa vähän semmoinen vaikka joku terassi tai muu katospaikka, niin valita siihen. Lankaköynnys on myös kiva. Sitä monesti voi olla kesäkukkaistutuksestakin jäänyt sitten johonkin astiaan, että sen voi hyödyntää sitten uudelleen.